Tää on ihan vitun perhe, tää levelin alku. Sait juuri Vilmaa viestin. Käydäänpä katsomassa. Maanantain painotusliikunta. Moikka! Maanantain liikuntatunnilla on oma valinta, eli mahdollista mennä luistelemaan, hiihtämään salille saliin. Tulkaa saliaulan ennen kuin minä alkaa. Terveisin Ville Aapra. Ok, eikä tule dubberi. Okei. Okay. Me ei liikunnan tee tähän vituun hyvää mun mielestä. Lol, mä puhukään siltä paskalla vedin 30%. Vedit se läpi? Joo. Nice. Oikeesti mennään roskiin. No ei tää ollu niin huono, mutta alku oli ihan kauhean. Miks vi... Okei, niin tossakin voi olla liian hyvä. Ha. Miten voi olla liian hyvä? Osaat klikata liian nopeasti. Ja sitten se kohtalo on siellä ollut, kun ehkä siellä on nopeasti. Kappu. Tää on vaikein kohta tää lento. Näyttipä helpolta. YouTube. Nyt tää on niin satisfying tää loppu. Oi voi. On semmonen homma. Wipe that fucking smile off your face. Hyvän makuista. Hyvä.